No niin, morjesta vaan. Terve vaan. Minulla on tässä nyt asiantuntija mukana. Sähköalan asiantuntija Jari. Kuinka monta vuotta olet tehnyt sähköalan hommia? Noin parikymmentä vuotta. Parikymmentä vuotta, se on pitkä aika. Jari antoi mulle vähän kommenttia termeistä, mitä mä käytin edellisessä klipissä. Eli puhuin apikkaliittimistä ja kiristesukista. Ja kyseessä kuitenkin on... apikoliitin ja kutistesukka. Tärkeää olla kunnossa nämä termit. Sitten tuli maahantuelta mulle soitto tuon moottorin maahantuelta, että onko käytetty oikeankokoisia apikoliittimiä, koska siinä kulkee aika iso virta siinä kaapelissa. Ja ilmeisesti apikoliitin valitaan aina... kaapelipoikkipinnan mukaan. Eli paksu johto, sen mukaan aina sitten semmoinen apikoliitin, että se just menee siihen. Näin on. Tässä tapauksessa... apikoliitin kiristettiin jollakin työkalulla vissiin siihen johtoon vielä kiinni. Joo, apikoliittimilla on pihdit olemassa, jolla niitä puristetaan sitten. Mm. Ja niissä on vielä erikseen värikoodit olemassa, että millä kohtaa se tulee puristaa. Näin joo. Ja näiden puristuksien lisäksi ne oli naaris- ja koirasliittimet, ne yhdistettiin ja sitten kaikki liitoskohdat vielä erikseen tinaattiin. Joo, tinauksella vaan varmistettiin tämän liitoksen kestävyys. Kyllä. Ja tämän jälkeen sitten käytettiin tämä kutistesukkaa kumpaakin johtoon. Joo, kutistesukalla sitten vielä eristettiin ne kaapelit toisistaan, ettei tule oikosulkua ja kestää se liitos sitten valitsevia olosuhteita, hapettumista ynnä muuta. Kyllä. Ja sen jälkeen vielä sidottiin koko paketti ilmeisesti kutistesukalla. Joo, no se nyt oli vielä semmoinen lisävarmistus. Kyllä, eli on varmistettu moneen kertaan, eli pitäisi kestää voimakkaita virtoja, mutta katsotaan, miten tulee käymään. Seuraavaksi voitaisiin siirtyä sitten tsekkaamaan, että toimiiko moottori vai ei, ja siinä mulla sitten on taas avustajana Jarno, jonka kanssa me lyödään tuo moottoripöytää kiinni, ja yleensäkin kasataan se moottori, laittaa ropelit ja korjaan potkurit ja muut kiinni siihen. Ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja. No niin, terve. Terve. Tuulasi kalliin asiantuntija-aikaa, niin pitää tarjota sille kahvi. Joo, se nyt on vähintään, mitä tästä hommasta pitää saada. Jättäkää päälle. Täällä on konttorille juomassa. Ei meidän konttorissa siellä.